Se olisi vasta Virtala. Mistä on nuo vielä vanhan kanttin löytänyt? Vanhan? Kyllä niitä kuule on. Ala vielä. Kyllä niitä kuule nuota on nyt. Joo. Se on niin tavallaan jo myyty. Eli sovittu kaupasta. Se haetaan siinä 22 kilowattinen sähkömoottori. Noin. Niin. Kuule, teilläkö on se videokone? Ja taitaa olla kiikarissa tullut. Se otti kuin Vaajakoski. Ja mitä? Se otti kuin Vaajakoski, olisi mä ne työjarrut kädet. Joo, olisi tervatut kintahat paikalle. Akku on latauksessa ja on vieläkin. Mutta Pannaan veivillä. Evillä, Niin. jos sinä pyörität. No joo, se käy menee helposti. Joo, kahvimylly, mutta ei puukaasumoottori. Muuten voit koittaa leivistä, pyöriikö se helposti? Ei, kyllä mä sen tiedän. Ja tuolla on kyllä mulla sähköletti, mutta se pannaan nauhallin, pannaan tällä käsipelillä, tehdään häkää. Sinä muistat, sinä oot, se mikä on, sinä oot näitä nähnyt. Kyllä mä oon sodan aikana. Joo. Kovaa muista. Viitalan taivu oli niin mustan puhuva. Joo. Ja täällä on bensiiniä. Onko ne koivuusia oikein? Ei, se hausjätettä. Männynkävyllä Viitalan toivu. Joo, kyllä, mutta on niin hauskoja, kyllä mäkin oon. Koukkaa sieltä tätä jo kuule vähän niin, jos se kerran on. Näiden haudalle mentiin kuukausi. Ja ne on vain Onko se mäntyä vai kuusta? Joo. molempia. Oo, molempia. Molempia on aivan sekaan. Sitten meillä yöllä tuli äidin siskonmies ja Mulla on täällä jotakin kuukauden sellainen. varalta tällainen. Ja sitten täällä on naftaa ja bensaa, mutta se voi syttää muullakin, mutta ei ole termiittitikkuja, millä olisi nätti syttää niillä, mitä sodan aikana oli. Sieve Jussi viritti Pirtulla ennen. Mitä sellaisia näin pitkiä? Justiin. Joo. Ja paloo kuumaa valkeaa, se Joo. oli nopea. Joo. Te panitte vähän vettäkin, jottei tuu valkean vaaraa, kun tulitte tuolla. Joo. Tuliko tässä kuinka? Tuli hetken, pari minuuttia tosi luja. Tiedä mistä se mennä laahas tuolla. Kaittasalon tyynä alkas tulla. Se on melkein niin kuin Perämäen Paavon huksu varma, että ilman saatte ensi kerralla se. Sieve Jussi näkee, mutta se on Yritetään nyt panna se käyntiin ja puutahan sitten Joo, näin päin lähtee paremmin. Puutahan siitä sitten, jos ja kun se lähtee käyntiin. Tätä on pyörittänyt muuten maaherra Kangasniemi Seinäjoen näyttelyssä Veikko Makitannala ja monet kovat maailmat samaa hetkiä. Jos tuota on hyvä varoa melko häkää, sillä on samat kaikinukset kuin sillä nopella, mitä kannahan tuolla Läynesetähän tuolla Anturassa ja Pinuussissa. Välitsää teidän nauhalla. Mä hain kyllä paremman lotin seudun auto. Jos se jää pitkäksi aikaa, mä hain kaksi lotin tuolta pitää jätkiä sitten. Tuolta vähän virtaa, älä kovin paljon paja. Mua ei se tarvitse kovin paljon kuvata, mua on kuule näiden vehkeiden kanssa kuvattu liikaakin. Mutta se on pahasti kulunut. No, jos pahemmin kuluu, niin on pilalla perkele.
Melkein on käyttökelvoton, jos pahemmin kuluu. Mitä? Helpiksi, nyt sitten äsken oli Veikko. Joo, on toinen systeemi, millä sen voi sytyttää imemällä. Jotta se siis tuolta imetään. Mutta se rasittaa noita vauhduttajia turhan päälle ja niitä, mitkä puhdistaa, että minä rukaan sen tähden täältä näin sen sytyttää. Jokahan tuolta auttaa. Siinä sitä palaa energiaa. Häkä palaa. Siinä ei oikein vielä hyvin pala, mutta... Täällä on pulpikkoja, millä siihen panoo valot. Tuonne auton perät ennen käri. Joo. Kaikki se, mitä niin kova savu tuo palaa. Ja siinä ei ole minkäänlaista myrkkyä. Tää oli Lapon laboratin tutkimassa ja ne kehotti ei mitään, palaa kaikki myrkky. Ja ennen kuin pantiin valkia, ne veti sitä tänne siniseen lieneen ja kehotti, se on kauhiaa myrkky. Joo. Palaa tuolla komia. Tuossa vielä komiemmassa. Tuo on aivan tuollaista tilistä. Auto. Tämä hyvän väristä on. Tämä oli vähän loimi pois seljästä. Tämä on aivan tavallinen bensa. Joku sitten mitään muuta. Ei tarvita, tämä on suhteellisen varma peli. Pannahan ne liitellä liikki kiinni. Se pitää nyt tänne ruveta tulemahan se häkki. Ei tuolla tuolla reijä. Ja se reijätti vain olla pitää. Mitähän nyt toki? Tuloako tänne mitään? Kyllä on. Se on varoista häkää tuo. Mitäs täällä piti tehdä? Tämä piti kääntää tuonne ja tuon piti vetää tuohon ja tuosta piti painaa ja vetää vähän noin. Säätänä palaa tuolla putkes vielä kah. Ja se ei syllä, se palaa täällä jo. Se pitää saada sammumahan sieltä.
bensalla käy paremmin on paine. Se on pitkiä häkä. Se on paljon pitkiä. Ilma on nuukea kuin tuo kaasu. Se saa liikaa. Ja sama jos saa liikaa vähän. Se on oikein. Joo. Erimoinen haju on, mutta ei sitä ole. Noin haju. Kun se hyi valtion laitos, se hyi nestemäistä polttoainetta, se on hyvä tuloharjoitus, kaikki kävyys tällä tavalla, niin kato jos kiinnostaa. Ne on näyttänyt minulle, että tämä käy. No niin. Teillä Helsingin ollut mukana, kun ei saanut pitkällä pelaa. Joo. Kyllä, mutta ei valkoinen mies ole tullut oppiin, mutta tuossa on jotain hän oli se Liukkonen yliopistoksi opettaja. Ei montakin kertaa täällä, niin sopi tuon Virrellä tänne niin. Pyöritteli sitä se aina näin käy, se olisi voinut tiedossa tutia. Jos se on kuukausi pitäisi olla myöhäisemmällä, niin se ainahan sitten. Joo. Se käy aivan, se luki kierrokset tuosta, kun sillä oli kalakkiviivat tuossa pyörällä. Joo. Sytyksen kääntää myöhässä, sitä ei vielä paljon hiljaa. Se on kiintiä mulle, kun mä viittin se laittaa jonka Vekala jäänyt paljon. Ja nyt voitte puhua puukaasusta ja kysyä, minä vastaan, pannahan vielä käyntiin hetken päästä. Mä oon joskus sanonut ja sanon vieläkin, että kun minä puhun puukaasta, niin mun on pakko tietää, mistä minä puhun. Se on paljon sanottu. Kun minä olen toistakymmentä vuotta räkännyt ja minä olin jo sodan aikana siellä Pohjolan liikenteen Volvo-komppaniassa, niin silloin tuli puukaasut niillä. Koivusaaren Terhavainaa oli vääpelmä siellä. No niin. Se tiesi, kun me välirauhan aikana täällä jo tekimme puukaasut. No niin se tiesi, että minulla on siitä tuntuma. Pojat kehuu, kun ensimmäisiä päivien laittaa saa kaikki viedä järveen, että ikään ei sillä mitään tee. Mä ajattelin nyt vielä viikko, että katsotaan vähän ja pantiin oli hyvät koivuiset kuivapilikkeet ja kuukauden minä ajoin, niin sanottiin, että parempaa Korvikasta voi olla. No niin. 190 kilometriä oli sen huoltoreitin sivu. Ja joka päivä se ajettiin ja puukaasua oli 70% jo autossa silloin siellä Rukajärven loussa. Ja mihinkään sopinut niin hemmetin hyvin kuin niihin isoihin manniin. Niin kyllä sitruuna oli, mulla oli sitruuna se iso, se leviä. Kyllä ne isot mannit meni niin kuin tyhjää. Ei kun se oli kato sai nahtaa sen verran, että se sillä käy. No joo, sitä minä en tiedä. Sitten tästä pöntöstä puhutaan nyt vähän, jos me pojat on kiinnostunut, niin tämän merkkinen pönttö, niin se on 2 kertaa niin tämä yläosa. Ja
on sisällä pellikuori ja siellä on sellainen 1,5 sentin rako tämän ulkokuoren ja sisäkuoren välissä. Ja täällä sisäpuolella on hänen vesikouru, minkä kun esimerkiksi näin pidetään koneet, niin tämähän on kuuma ja kuussa on aina vähän vettä ja vesihöyryä. Niin se tiivistyy kylmää seinää vasten ja juoksee tänne ja laskee tuonne se vesi. No niin. Ja vesi on pahinta puukaasun myrkkyä. Katsokaa, kun 1 litrasta vettä, se tulee monta kuutiota samanarvoista höyryä kuin tuo häkäkirkka saman vertaista. Ja niitä on sellaisiakin, kyllä tämäkin merkki, tätä merkkiä näemme jotta polinteria, niin tätä ei ole kyllä sitä merkkiä, että ei ottaa vesivaippaa. Impertti on hyvä kaasuttaa, kun on kuiva puu, mutta se ottaa hän täältä välikuoresta täältä ylhäältä. Siinä ei ole sitä vesireikiä ollenkaan, kun se ehtoolla jähtyy, niin siellä se vesi tiivistyy seinään vaskeen ja laskee tuonne ja se on aamulla siellä. No niin. Ja käynnistys ei käy niin äkkiä kuin tällä käy. Ja se on, tämä on kaksinkertainen, täällä on pellinen sisäkuori tässä pöntössä, se on alhaalta vähän näin suppila, se on siis kartio. Ja nyt kun häkä tulee moottorin nivuvoimalla tänne, se ottaa vähän pyörivän liikkeen täällä pöntössä ja tavoittaa tässä sitä kylmää pintaa ja jähtyy, mikä on tärkeää. Ja karkeammat hiilet jää tänne, kun se pyörii, niin jää keskipakoisuusvoimasta tänne sivulle. Ja kun siinä on keskellä sellainen 100 millin reikä, mistä se tänne näin nousee, niin siinä keskellä on, että se pohjan hiilikuva on, jos voidaan tuo pönttö on näin, se pohjan hiilikuva on tällainen. Ja ne hiilet on tässä näin ja tuohon keskelle putoaa. Joo. Ja se jatkaa matkaa sieltä näin. Ja tämä on aivan tyhjä pönttö Mersun alipainesäiliöstä tehty kuorma-auto. Siellä ei ole mitään. Tuolla on troppu, josta saa päästään veten pois, koska se täällä tiivistyy. Kun se jähtyy, niin se vesihöyry veteksi nopeaa. Ja se jatkaa matkaa näin äkkiä tämän väliin, koska se on paljon pienee kuin tämä. Ja sitten täällä on jo lastuvillaa, tämä aivan täynnä. Siis tavallisesti ei täällä ole mihin näistä lastuvillaa, ei ole näkynyt. Niin aivan täynnä lastuvillaa, johon se tuhka jää ja karkeammat moskat, mitä siinä on. Se on puhuristaja. Joo. Ja edelleen se menee tämän välin taas säkkiä, on aivan täynnä lastuvillaa. No niin. Eikä mitään muuta siinä ei ole, ei yhtään mitään. Eikö se pala sitten siellä? Ei pala, ei, koska tämä ei saa kuumeta. Se on aivan kylmä nykki. Joo, mä tuolla koittelin, sen tuolla päässä on kuuma, sitten se on aivan... Joo, se jähtyy täällä ja se onkin myrkkyä, jos se kuumenee. Jos tähän tehdään vaikka parsineulolla reikä tuohon tämän alkupäähän, että se saa kuumana ilmaa, niin se ei puhdistu millään terva siitä. Jos siinä on tervaa tuossa, niin se ei puhdistu millään. Se tulee se, mä en muista kuinka teoreetikot sanoo, onko siellä kirjassa, kun pojat on sen lukenut, puhutiinko siellä siitä mitään? Kyllä, sitä puhuttiin. Joo, se tuo on sellaiseksi tosiaan, että se ei erotu se terva siitä, mitä sinne, jos sinne menee terva. Ja sitten yksi juttu vielä, kun se kaasu näin menee, niin se menee tämän välin niin kuin luonnosta hyvin äkkiä, täällä nousee hitaasti ja edelleen niin. Ja siitä syystä, että kun se täällä tiivistyy ja jähtyy se vesihöyry, se on paljon painavampaa kuin häkä se kaasu. Niin se kulkaa niin kuin itseensä riuhtoo irti, kun tuo nopeusvirtaus vaihtelee, niin se näissä menee hiljaa ja nopeaan se niin kuin jättää sen vesihöyryn näihin ja se tiivistyy näissä veteksi. Ja näin on, ja sitten täällä ei ole minkäänlaista kaasuttajaa. Se kaasuttajan läppä, mikä on autoon, niin se on tuossa. Joo. Ja tässä on tämä ilmaläppä, josta annetaan ilmaa ja siinä ei tarvita minkäänlaista kaasuttajaa. Ja meillä oli Luviahoneero-vainaalta ostin tuon Reon moottorin, jolla minä ajoin sahaa. Ja me tekimme tämän imusarjan näin suuresta putkesta tähän. Ja kaikki tämä hyvin väljäksi, kyllä se oli kirkkoherra, koska se saa häkää silloin paremmin. Täälläkin tämä on valurauta eikä valualumiini ja tämä täällä on vain pieni reikä. Tämä ei ole paras mahdollinen, koska se ei saa sitä kyllä, mutta jos on näin suuri putki täynnä tässä justiin odottaa, niin se saa siitä sitä niin nopeaa kuin se tarvitsee. Tarvitaan. Joo. Joo. Ja tämä ei ole tehtävä moottorille mitään. Minä olen kokeillut sitä asiaa, kun teoreetikot joku väittää, että siinä pitää olla sama pudistustila kuin
petroliskin, ennen kuin se on tehokkain. Mutta siinä mä paan, vaikka tulisi kuinka kova insinööri, mä paan kyllä lujaa kampoihin ja näytän käytännössä sen. Ja minä olen höylöittänyt tämän kantta 2,5 milliä alemmas ja parani paljon. Joo. Se kurssikeskus höylättiin ja parani paljon tämän tehon. Puristustila on niin pieni. Niin, ja Kurikas on sillä Kuivallamäellä sillä Kurikan autotarvike, mikä se on? Sillä johtajalla on Volvo-merkkinen kuorma-auto, mutta moottori ei ole Volvo, vaikka sen on Volvo sen auton tehnyt. Se on pannut syöttöpumpun tilalle Vauxhallin virranjakajan ja Hondan tulpat suuttimen reikiin. Tehnyt puslaa siitä ja minä olen sen kanssa saillut täällä paljon sillä. Se kehoo tähän lähtöön vaikka minä päivänä puukaasun lajamahan ja toinen saa tulla samalla autolla naftalla. Niin kyllähän varmahan pysyy ja saman kuorman saapan hän pysyy mukana. Ja siellä näette se, että kiinnostunut siellä Kuivallamäellä sen auton. Joo. Se jostakin radioliikkeestä sai sen ostaa sopivasti. Kysykää nyt jotakin. Se on hyvin yleinen kysymys, kun minä olen, vaikka se leuhkivista on, mutta se saa vähän ollakin. Niin. Siellä Seinäjoella, niin se on hyvin usein kysytty hänellä maatalousnäyttelyissä silloin edellisissä, mä 4 päivää siellä meillä kysyttiin niitä kulutusta, kuinka paljon se kuluttaa, mutta se on suhteellista, se riippuu kuormasta. No, oliko tää siellä maatalousnäyttelyssä sitten? Mitä? Oliko tää siellä maatalousnäyttelyssä? Oli. Joo, ja sitten minä olin koko ajan. Ei se näis viimeisissä ole. Ei näissä, ei kun sitä on. Mä lähten, mä tuun enää, että mä viitti mellastaa siellä, että näin kotona mellasta, tulkaa sinne katsomaan. Mutta minä nautin, kun joku nuoret ottaa tästä selvän sillä, että tämän puukaasun kanssa tehtiin pojat sodan aikana paljon työtä ja se kehitettiin jo niin pitkälle, jotta se on vahinko, jos se häipyi pojat unholaan se työmäärä. Se oli pitkällä sodan aikana puukaa. Oli pojat, se pelasi hyvin. Niin, sodan jälkeenkin. No merhana mekin. 10 vuotta pyörittiin mä sodan jälkeen sitten Perälän Olli ja Rislan piti vainaa ja Nurmisoiva. Ne mätkähytti mä oikein raakasti, että sulla on ilmainen voima, kun me rimaa katkoma pönttö. Ei sun saa valittaa verosta, että sulla ei voima maksaa mitään. Minä potkiin nurin ja annoin sähkölle 1,5 niin ne vahvisti linjaa, panin sähkölle puolen. Syntyy. Ja se on suurin piirtein se palamistila, Eino ainakin tietää, niin se on tällainen näin. Ja tässä on arina, suurin piirtein tällä kohtaa. Ja pilikkeet on täällä näin. Ja tämä reikä, mikä tässä on, mistä se on Nahajoon ilmaan, niin sieltä kiertää sellainen putki täällä tämän ympäri. Ja siinä on 8 suutinta, jotka menee jo sinne Ahajoon. Ja sen ei saa saada mistään muualta ilmaa palamiseen muuta tästä. Se saa sen vain tästä. Ja nyt kun koneet sitä imee, niin ne suuttinen reet on 18 senttiä suurin piirteistä hoikasta paikasta ylhäällä. Niitä on 8 tässä merkissä, mutta niitä on jopa 3 ajetaan ja 5 on ja 6 ja 7. Tässä on 8. Reikiä, missä saa ilma, se palaminen varsinaisesti tapahtuu tällä alueella. Ja tätä sanotaan pelkistymisalueeksi. Siellähän on kirjas, siellä on lämpötila 1000, jopa 1200 astetta. Oletteko lukenut? Martti on vissiin lukenut. Eikö se ole näin? On. Ja sen läpi ei mene pojat sellainen tervaa joukkoa, joka sen läpi menee sellainen, että he enää moottoria vaurioittaa. Mutta näin kun ollaan pidätöksissä ja se on tukossa, niin se mustuu niin nopeaa, että sitä ei ole hyvä käyttää pojat kauan, koska sieltä menee sitten jo tervaa sen mustan ajon läpi ja se menee helposti tuonne ja lyö jumiin. Meillä ei ole kyllä likällä lyönyt, mutta mä oon siitä lähtenyt Viitastaloainaa, on se mun päähäni käntänyt, vaikka se on harva, mutta se on onneksi siellä pysynyt vielä. En tiedä kuinka kauan. Silloin kun oli hiiliä, ensin jaljettiin hiilillä, he teki sinne kananpesän ja Joo. se paloo se hiilet siellä kun oli tasaan. Kun olimme hyvin huono tie, niin silloin se pelasi. Joo, Mutta kun oli siloinen tie, niin sinne tuli kananpesä ja rintakorpi tapas käydä hiilipöntössä itse siellä pengaltamassa. Rintakorpi oli kerran siellä Ritaojan tehdessä Koskuella, kummisaappaat näkyy ja niin kuin sikaa oli salavettu, kuuluu kova kiljuminen, kun se oli reiraamassa joku sivullisen puukaasua siellä. Ja kyllä Eelis muistaa varmaan, kun kysytty, niin kummisaappaat näkyy sieltä pöntöstä. Ja Eelis käy siellä pöntössä väliin itse keväsi, kun se oli henkilöauton perässä hiilipöntössä. se oli kuorma-auto, joka siellä oli. Ja
Ja tosiaan niin kuin sikahan salvettiin, pantiin pönttöön Joo. ennen, jos olette nähnyt. Niin on ollut. Eli sieltä hyvä vetää takausmiehet pois. Kyllä. Mutta se sanoo, kun se flaskia haukkaa, että ei tule kanssa yöllä pärjää, jos ei vähän syö flaskia. Että kyllä se tarvittaa, ettei se sopinut, se on hyvä, ettei sitä otettu. Joo, kyllä. Ja tämä kuori tosiaan, kun se on kaksinkertainen, mulla on tuolla navetassa kyllä uusi pönttö, mutta se on koos. Että siitä ei saa oikein, joka ei ole ennen nähnyt sitä oikein kuvaa siinä, kun se on siellä koossa. Ne oli ne pulinterit. Tämä on Pulinteri Hesselman, niin tuohon lukuokin Joo. vielä. Ja tämä on tehtaalaan ja tämä ei ole tehty malliksi kellenkään. Tämä on tehty niin halvalla kuin se voi tehdä. Tämä on kyllä tämän pöntön mukana tullut. Tämä on Mersun alipainesäiliö ja tämä on pojat tehnyt meillä Mersun naftatankki, se kuorma-auto mikä meillä oli. Ja tämä on tarkoituksella tehty ja nämä on kaikki vanhoja sisun pakaputkia nämä. Ja jos teettä, tämä on tehty sikäli väärin, mutta se on tehty niin kuin tahallaan, että tämä putki, se pitäisi olla näin ja nousta se häkä, koska nyt on se, mistä äsken oli puhetta, siellä on vettä ja vesihöyryä. Se tiivistyy veteksi ja laskoo tänne ja kun koneet imasoo, niin se jotain sen tuonne tuluppiin. Mutta se on tehty tarkoituksella, jotta siitä tulee puhetta tästä. Ja nämä on kaikki tosiaan kaatopaikalta tuotuja vehkeitä, paitsi tämä minun Lumiahon Eero vainalta, ei vainkaan Eerolta itseltä, mutta Eerolle nämä maisteri Luhtalalta, joka asuu Seinäjoella, niin entinen ammattiauto, se oli 3-4 autoa. Silloin oli näitä uusia. Eero soitti mulle ja sanoi, että jos sä tarvitset siellä sahalla, niin hae, nyt ne saat sieltä halvalla. Mä 3 näitä toin. Ja tämä pönttö, ja se on sitten toinen tämän kaveri, niin ne on lahoon, mutta sitten mulla on tuolla se 3 aivan uusi ikäinen, ei ollut vielä valakki. Ne oli parhaimusimpia just nämä pulinterit. Nämähän tuli vasta loppuserana. Joo, niin teki. Niitä oli, montako siellä on eri merkkisiä tuolla kirjoissa? 10, 11. Muistatko? En muista monta. Toistakymmentä merkkiä, mistä tehtiin ja kaikki laittiin. Mutta armeijahan valintuu Akmo ja se Impert. Impert oli paras. Se on saksalaista alkuperää, mutta Suomessa tehty. Se oli paras, mutta se vaatii kuivat puut siitä syystä, kun äsken oli puhetta, jotta kun ne siinä oli tätä vesilaittoa. Joo. Niin se vesi meni tuonne Ahajoeseen. Minulla oli niin hyvä aamulla lähtemään käyntiin, mutta se oli yhtä hyvä pönttö teholta kuin tänne. Ja sitten jäi sellainen kuin Akmo. Se on muuten samannäköinen ulkoa, mutta siinä on 3 näitä reikää, jotka on saatu patentti kiertää. Ja siellä on 2 vähemmän, siellä on vain 6 suutinta niitä, äsken puhettiin siinä Akmossa. Joo. Ja siellä on se